Hei, mä olen Mari, kuvataiteilija. Hei, mä olen Anu, keraamikko. Ja missäs me nyt ollaankaan? Turun tuulenpesällä, meidän työhuoneella, missä me työskennellään ja opetetaan keramiikkaa. Ja nyt me näytetään teille, miten Saven kanssa työskennellään. Tämän vuoden taiteen perjantain tehtävä on nimeltään lumous. Kerrotko Mari hiukan, mitä se pitää sisällä? Inspiroidutaan luonnonmuodoista, kuten vaikkapa kivi tai oksa. Ja työt toteutetaan savesta tai darvimassasta. Tervetuloa mukaan lumoustehtävään. Saven työstämiseen löytyy aika hyvin ihan kotoa kaikki välineistöjä. Sellaista ei tarvitse lähteä kauppaan tai ei tarvitse olla mitään virallisia savityökaluja. Koto varmaan löytyy kaikilta haarukkaa ja lusikkaa ja sitten ihan tavallista tämmöistä keittiöveistä ja paistinlastaa. Ja hyvä alustana on hyvä olla joku puinen tämmöinen. Kotoa voisi löytyä vaikka leikkuulauta, sitä voisi käyttää vaikka sieltä toiselta puolelta, jos äiti käyttää ja isä sitä toista puolta, niin sitä voi varmaan lainata sitten. Eli Anu tekee tuossa niinku veistostekniikalla noita kiviä, eli tuommoinen yhtenäinen palanen, mistä on alettu muotoilla, mutta mä sitten alan tässä tekemään tuollaista oksaa, niin mä teen makkaratekniikalla, että mä ensin valmistan tämmöistä vähän makkaraa tähän valmiiksi. Mutta sen verran tuorena sen pitäisi pysyä, että kun sitä liittää, että se ei ole päässyt kuivumaan, muuten se ei siihen nätisti mene. Samaten tässä kivessä on kanssa se, että sille annetaan ensiksi vähän sitä perusmuotoa, että sitten semmoiset viimeistelyt tehdään vasta siinä vaiheessa, kun se on vähän jo kuivattanut. Ja halkaisuun käytetään lankaa ja kaikkein siisteimmin laitettua kahtia. Sehän halkee siitä aika helposti nyt. Ja sitten kun se on tosiaan vähän jämähtänyt, niin siis se pysyy muodossaan hyvin. Ja sitten mä lähden kaivertamaan. Ja tähän kaivertamiseen tosiaan voi käyttää sekä lusikkaa että sitten tämä silmukkarauta on kyllä kovin näppärä. Mulla on tässä tämmönen muotoilupuikko, millä mä välillä vähän tätä pintaa voin silotella, mutta tähänkin voi kotoa vaikka joku voiveitsi, tämmönen puinen varmaan monesta keittiössä löytyy, niin käyttää ihan hyvin, et ei tarvi lähteä aina kaupan kautta, että pääsee alkuun. Saviliete on sitten aina sitä savea, mitä sit kulloinkin ihminen käyttää, niin sitä ja sit vettä, et siitä on tehty semmonen liete. Eli silloin se toimii niin kuin liiman tavoin. Niin sitten mä rikon nämä pinnat. Eli voi käyttää ihan veistä. Tai sitten Nyt on tämmönen koristelukampa, millä pystyy tehostamaan sitten tätä. Tai haarukka, jos käyttää. Eli nyt kun mä oon raaputtanut ne pinnat, niin se tarvii sitten lietettä sinne väliin ja mä saan tällä siveltimellä aika näppärästi koukittua täältä. Mitä siinä sitten Anu käy, jos se niitä on rapsutettu? No, tämä rapsutus ei ole niin vakava. Eli se, minkä takia nämä pinnat rapsutetaan, niin on se, että sitten kun laitetaan lietettä, joka toimii liimana, niin se imeytyy sitten näihin molempiin pintoihin, eli se tavallaan tasoittaa niiden kosteuden sitten. Hyvin sen saa sinne meikattua niin, että sitä ei huomaa, että se onkin. Joo. Onttokivi. Mistä sä Anu tiedät sitten, koska sä oot saanut sun työn valmiiksi? Sepä. Tämmöistäkin pystyy niinku tekemään ihan loputtomiin, mutta sitten vain jossain vaiheessa täytyy päättää, että nyt tämä on tässä. Mutta siinähän on Anu sitten, jos toi tollasena poltettaisiin, niin joku pikku reikä meillä pitäisi olla, että sinne ei ole kapseloitu vaan semmoinen ilmatasku. Eli nyt jos mä en muista sitä ihan pientä reikää, siihen riittää neulalla tehty reikä tehdä, niin tämä on semmoinen valtavan iso ilmakupla. Eli tämän sitten rikkoutuu ihan varmasti uunissa, mutta se ei vaadi kuin neulalla pistetyn pienen reijän.
se laitetaan sitten yleensä lopuksi. Niin, että inspiroitukaa hei Suomen luonnosta, menkää katsomaan mitä ihanaa te sieltä löydätte ja tutkikaa niitä ja tehkää hienoja töitä. Ja... Joo, nautinnollisia hetkiä teille ja kiitos meidän puolesta. Kiitos paljon.